Älä kiro. Ai niin. Missä se iskuri on? Se on tuolla välissä. Kissa vielä vähän. Nyt pallasti. Päivän pelattu. Maunalla. Hei. Lähdetään mihinkään tästä. Tässä on huonosti kiinni tai... Sit siellä on painoa ihan kunnolla. Toivottavasti toi Kyllä kissa tää samalta kuollut. tuntuu kuin toi turkka. Saman paino. Kissa syö noin ton tuskan tuon sillä lailla. Nyt se tulee vähän. Se on niin iso kala, että otitkin lähtee. Pasi veivaa. Paljonko tässä oli syvyyttä? Voitte rauhallisesti. Pitkiä vetoja. Perä. Joo, rauhallisesti. Oli melkein 100 metriä syvä. Ei kun se on joku 8 kilon kissa. Tässä puuskuttaa se Pasi siihen. Saatko sitä tänne veneen lähelle? Niin Joo, sitten tuossa on. aika kaukana veneestä. Eikö tää vene vähän siirretään päin? Taitaa vähän rock'n'rollia nyt. Joo. Nyt tuntuu ihan... Ei tätä ihan joka päivä pääse kokeilemaan. Eikä joka jamppa. Koskaan. Mä oikein selostan. Miksi se on kaukana? Se on aina kiva odottaa katsoa. Sehän on varmaan se. Hei, sieltä tulee jotain. Mikäs sieltä Iso. näkyy? Palla! Onko se pallas? Onko? Ei ois. Jos on, niin sä haet sen. Ei Ei, joku kun iso tulos. turska. Iso turska. Tänne alas, älä päästä pintaan. Älä päästä pintaan. Se on vammasti kiinni. Se johtuu siitä. Selästä kiinni. Joo. Tänne toi on. Koska toi ei oo kun suusta kiinni se on. Ei oo kiinni. Kiinni. Olisiko se vähän iso? Oh. On niin. Jaa. Pistetään siihen viereen. Sehän näkyy aika hyvin. Reis. Noniin. Noniin, tuli tuliska. Tuli tuliska. Isopäinen Dörskä. Ei oo Ville enää tarvitse. Pistetään se.